No niin, heinäkuun 1. ja vuosikymmenien ensimmäinen mustikkareissu. Kyllähän sitä mustikkaa näyttää jonkun verran olevan. Astia on tosin pieni, ei tule suuria pettymyksiä, jos saisi vaikka täyteen. No niin, mitäs täällä metsässä sitten oikeastaan on? Näkyykö täältä susia tai käärmeitä? Tässä tuolta luuristaa ei, siellä ei ollut hirviä. Tie on lähellä tossa. Ei pääse eksymään. Kännykäs näyttää täyden palkin. Tää on tällaista metsää. Tuossa taustalla näkyy tie, jossa tulin tänne metsään. Auto on tuossa noin 100 metrin päässä. Ja missä se minun marjasteni onkaan? No niin, siellähän se kyöttää.